No niin, käydään pian aloittelemaan tätä seuraavaa tilaisuutta. Tervetuloa sieltä tänne salin puolelle ja ottakaa sieltä laulukirja. Lauletaan tässä kokouksessa yhteislaulu. Kaksi yhteistä laulua olemme saaneet Säestä ja Pia Kytökorpi on paikalla perheenä siellä. Niin tervetuloa tänne. Ja 150, kyllä se on niin juhlallinen. He saapuvat juhlimaan idästä ja lännestä ja eri puolilta. Niin aloitetaan tällä. Thank you.
Vain luoda riskin hiljaa.
avun lahja. Eikö totta? Ja se niin on sujuvaa kuunnetakin, että innoittuu. Niin, 40 vuotta sitten nämä tapahtumat alkoivat tuolta Leena ja Jussi Lehtisen ja Leenan kodista. Ja Henrikseni Tamion kanssa meitä pyydettiin sinne kotiin kokoukseen ja ensimmäiseen niin 77 henkeä niin Jussi laski ensimmäisessä kokouksessa oli väki. Ja nyt näinä 40 vuotena tosiaan 38 kertaa ollaan kokoontunut. Ja nyt sitten viimeiset tässä nuorisoseuralla. Ja sadat ihmiset ovat kuulleet evankeliumia näissä tapahtumissa. Ja se on suuri kiitos aihe. Ja Jumalan sana ei tyhjänä paljon. Se on siemen. Ja siinä on kaikki elämä siinä siemenessä. Kiitos Jumalalle. Ja nyt ollaan tosiaan tässä nämä pari vuotta. Koronavuotta tietysti esti tapahtumaan, mutta nyt ollaan. Eikö ole valtavaa aina kokoontua yhteen ja nähdä ystäviä eri puolilta. Ja ei, vaikka tuo priimaus on hieno ja se on arvokasta, jotka ei pääse ja näin saadaan moninkertaisesti sitä. Mutta mä sanon, että se ei koskaan korvaa sitä yhteen tulemista ja sitä yhteyttä ja sitä Jumalan läsnäolon tuntua tässä. Vaikka muuten eilen, kun täällä oli Kari Teittinen ja Kai Almgren, niin meille soitettiin, Timo Saloranta soitti, että olisi sankollinen ahvenia mereltä ja Sinikka tietenkin pyyhki tällä tavalla, että aamen antaa tulla vaan ja haettiin sitten sieltä se. Me perattiin varmaan 2 tuntia niitä siinä, minäkin räävästelin, niin oli mulle kaikki suomua täynnä keittiö. Niin meillä oli sitten kännykkä siinä ja samalla kuunneltiin kokousta ja jotenkin kyllä sitä heti kun ihmeellinen Jumalan hengen läsnä oli. Kuuntelin siinä Kari Teittisenkin sitä jotenkin nöyrää todistusta siitä, mitä Jumala on tehnyt. Kiitos Herra. Eli tässä haluan kiittää Juhani ja Leena Lehtistä, kun he ovat jälleen nähneet osana tätä vaivaa. Ja tietenkin Lehtimäen seurakunta, Soinipan maaseurakunnasta ystäviä on ollut täällä makkaranpaistossa ja talakookannossa ja näin. Että kiitos teille ja kaikille emännille tuolla, jotka ovat siellä keittiössä ja näin. Niin kaikesta tästä vaivan näystä ja annetaanko kaikille näille ystäviä oikein. Tässähän me taputettiin myös itsellemme, kun tämän jälkeen me puramme nämä ja viemme, vaikka vietäisiin jokainen yksi tuoli täältä mennessä ja tyhjennetään täältä sitten kokouksen jälkeen. Täällä koillahan se käy. Kiitos Herra. No niin, minulla on täällä Herran sana täältä Luukkaan evankeliumin 10. luvun jakeesta 38. Jeesuksesta ja hänen matkaseukoistaan näin ja eräs ystävä tuli sitten hänen luokseen. Ja heidän maeltaessaan hän meni muutamaan kylään, siis Jeesus. Niin eräs nainen nimeltä Martta otti hänet kotiinsa. Ei Martta osannut arvata, mitä tuohon oven aukaisuun sisältyy, kun hän kutsui ensimmäisen kerran Jeesuksen ja opetuslapsen kotiinsa. Ei hän tiennyt, että mitä kaikkea se merkitsee. Koti on tärkeä paikka. Meillä kaikilla on koti. Ja tiedämme, mitä koti merkitsee. Se on yhteiskunnankin yksi kalleimmista yksiköistä. Ja kotien hyvinvointi on sen valtion hyvinvointia. Ja kodista taistellaan ja kodesta taistellaan. Käydään kovaa taistelua. Ja sen takia se on valtaisaa, jos voi maailmankaikkeuden luoja. Jeesuksen Kristuksen sanoa, että tervetuloa meidän kotiin. Voi valtavasti tapahtua valtavia asioita kodissa, kun Jeesus tulee sinne.
Minäkin olen vihkinyt avioperejä. Olen muuten jossakin laskeskellut näin, että ehkä yli 200 nuorta paria olen, no on siellä vähän vanhempiakin ollut toki, niin vihkinyt avioliittoon. Ja eilen, silloin täällähän oli oikein, minä näin, oli näitä, joita olen vihkinyt, niin ihanaa, että siellä oli sellaista jälkikasvua ja hedelmääkin ja näin. Se on jotenkin mahtava asia. Ja näin vihkimällä pastorinakin tämä, että heitä saa sinulta kristilliseen avioliittoon, niin on sen takia valtaisa. Mutta tämä, että Martta, tässä ei kerrota, että mikä vaikutti siihen. Tämä tiehän meni siinä Jerusalemiin ihan sitä Martta ja Marian kodin läheltä siinä Betaniassa. Siinä voi sanoa, että valot ja jopa se musiikki ja soittokin kuului niiden kotiin. Se oli hyvin strategisesti hyvällä paikalla. Mikä oli se vaikutin ensimmäisen kerran avata? Ehkä hän oli kuullut ja nähnyt jotakin, ja Martta avaa kotinsa oven. Ja siellä oli tällainen pien perhe. Vanhemmat oli ehkä kuolleet, koska mainitaan vain, että tämä sisarus asuivat sitä kotia. Martta, Maria ja Lasarus. Ja tästä alkoi tämä mielenkiintoinen taival, jota Jeesus piti hyvin tärkeänä, koska sanotaan, että hän usein pysähtyi siellä ja nämä ihmiset tulivat hänelle tosi rakkaaksi. Tämä ensimmäinen kohtaaminenkin on mielenkiintoista. Siinä näkee ne erilaiset persoonat siellä kodissa, niin kuin meidänkin kaikkien kodissa, niin eikö ole valtavaa, että ne on erilaisia. Ja niistä niin kuin monella tavalla meilläkin 3 lasta, niin kyllä se on valtavaa. Kerroin tuolla tuossa sun autolla tultiin ystäville siinä. Niin kuin mekin lähdettiin aina kokoukseen, niin kyllä se oli aina joskus aikamoista se lähtö. Että siellä, kun minun piti analla, kun minä halusin olla puolelta jo, 5:30 tai 5:30, kun kokous alkoi, niin olla paikalla. Niin eihän se aina niin ollut. Annakin joskus saattoi mennä vasta saunaan. Niin, ja meillä oli aina vähän käden vääntöä siinä, että päästään niin semmoisessa siunatussa hengessä sitten seuraan. Ja se oli kyllä koetuksella, täytyy myöntää. Ja näin. Niin ollaan vain erilaisia. Niin tässäkin niin Martta, ja me tiedämme, että hän oli tällainen oikein puuhanainen. Kaikki oli hänen hallinnassaan ja hän hallitsi sitä kotiakin. Hän oli jotain järjestyksen ihminen. Ja niin monissa kodissa on jollakin erikoinen asema tässä mielessä, että on niin kuin ne ohjakset käsissä. Martta oli tällainen. Maria oli taas tällainen enemmän, ehkä hän oli tällainen vähän taiteilija huonetta tai jotakin tämän tyyppistä, koska hän oli siellä Jeesuksen jalkaan juurissa ja kuunteli Herran opetuksia ja tällä. Sitten taas hyvin vähän Raamattu puhuu Lasaruksesta. Että hän ehkä edusti tämmöisiä maanhiljaisia, niin kuin ihmisissä on näitä, mutta hyvin tarkkaavainen hän oli. Muutamat vuodet menevät ja tiedämme, mikä surku kohtasi heidän kotiaan, kun Lasarus kuolee. Ja siinä on jotenkin valtaisaa tuo, kun sanotaan Jeesuksesta, kun hän tuli siihen kotiin uudelleen, sanotaan, että hän rakasti Marttaa, Mariaa ja Lasarusta. Sanotaan oikein erikseen näin. Kun hän tulee sitten vähän myöhässä, niin kun ystävät luulivat, Lasarus oli jo 4 päivää ollut kuolleena. Ja on valtavaa, että heidän keskellään Jeesus, joka sanoi, että minä olen ylösnousemus ja elävä. Ja tuo koti sai järisyttävällä tavalla kokea sen, mitä on tällainen Herra, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, on kotona. Ja en tiedä, mikä ihme siinä tapahtui, että Lasarus herätettiin kuolleesta, että hän haisi jo 4 päivää oli ollut kuolle. Ja sitten sanotaan täällä näin. Tämä viimeinen niin kuin sellainen Raamattuun taltioitu kohtaaminen on täällä Johanneksen evankeliumin 11. luvussa. Ja eräs mies, mä otan hienosti Johannesta lopesta, eräs mies Betaniasta, Lasarus, Marian ja hänen sisarensa Martan kylästä, oli sairaana. Tässä on vielä tätä. Ja tämä Maria oli se, joka hajuvoiteella voiteli Herran ja pyyhki hiuksillaan hänen jalkansa. Ja Lasarus, joka sairasti, oli hänen veljensä. Ja sisaret lähettivät Jeesukselle tämän sanan, Herra, katso se, joka sinulle on sinulle rakas sairastaa. Mutta sen kuultuaan Jeesus sanoi, ei tämä tauti ole kuolemaksi, vaan Jumalan kunniaksi, että Jumalan poika sen kautta
kirkastuisi. Ja sitten sanotaan tämä yhteistyö ja se rakkaus, joka tässä kodissa oli Jeesusta kohtaan, niin Jeesus tässä antaa tällaisen tunnustuksen. Ja Jeesus rakasti Marttaa ja hänen sisarastaan Mariaa ja Lasarusta. Ja se kuvastuu myös sillä haudalla, kun Jeesus itki siinä näiden ystävien kanssa sitä surua. Ja sydämestään oli tässä mukana. Ja sitten Lasarus nousee kuolleista. Ja sitten me tiedämme, että mitä tapahtui, kun Jeesus nousi ylös ja evankeliumi lähti liikkeelle, Pyhä Henki vuodatettiin. Voi olla, että he olivat myös siellä yläsalissa näiden muiden siinä 120 joukossa nämä sisarukset. Ja tästä kodista, perimätieto tietää kertoa, että tästä kodista tuli yksi valtava sellainen kristittyjen yhteisten kokoontumisien paikka, koska se oli muuten myös vauras koti ja sellainen iso talokin, että kun siellä esimerkiksi Marialla oli tämä heidän perintönsä, sehän oli miehen vuosipalkka-arvoltaan, jonka hän vuodatti siellä, kun hän voiteli Jeesuksen sillä narkusöljyllä. Eli ajatelkaa, se oli valtaisa summa, niin se oli siellä vaan Maria 1-2 koppassa sieltä kuulin ja upsista keikkaa ja sitten meni 40 000 euroa, että onks? Taiteilijat on valtavia, kiitos Juhana. Näin, ja Juudashan sai ihan hetun siitä, että miksei sitä myynyt ja annettu köyhyyttä tätä valtaisaa arvoista summaa. Ja me ymmärrämme, mitä siinä tapahtuu. Mutta sitten minua siunasi, kun minä luin tästä Lasaruksesta, miten tämä hiljaisen miehen elämä jatkuu. Mua on niin siunannut se. Tiedätkö, miten se jatkuu? Minäpäs luen oikein. Lasarus, kun kristittyjä vainoista, että juuri siellä Juudeassa tarkoitat Saraa, tuolla Jerusalemissa, lapset hajaantuivat ympäri eri puolille. Ja evankeliumihan tätä kautta lähti leviämään sitä muuallekin. Niin Lasarus meni ensin Kreikkaan, ja sieltä sitten Paavali ja Barnabas siunasi ja hoiteli hänet palvelutehtävään Kyprokselle, Larnakaan. Ja siellä tämä hiljainen mies palveli seurakuntaa 30 vuotta. Ja oli lopulta sen alueen piispa. Ja kun tänä päivänä menet Larnakaan, tuohon kaupunkiin, niin siellä on valtaisa kirkko siinä sen hänen hautansa luona, ja siinä lukee Pyhän Lasaruksen hauta. Ja tällä tavalla tuossa kodissa tapahtui valtavia asioita siellä, kun Jeesus vieraili, niin yhtäkkiä se hiljainen Lasarus, olihan hänellä valtava todistuskin. Ajatella, kun hän alkoi kertomaan, että minä olen veljet ja sisaret ollut kuolleena 4 päivää. Ajattele, mikä todistus on. Mä voin, että kyllä kun mä menen taivaaseen, niin Lasarukselta heti kysyn, että miltä se tuntuu paketissa olla sieltä. Ja miten se tapahtui, kun se kivi otettiin pois ja sitten sä tulit sieltä, että sähän oli siinä käärinliinnoissa, että miltä se tuntui, kun se yhtäkkiä, kun Jumalan tuuli, Jumalan käsi toistuu siihen kansan eteen. Ja sinä katselit sieltä paketista sitten ja sitten sinut käskettiin irrottaa niistä kääreistä ja se on kuule valtaisa todistus. Sehän nimittäin oli niin valtava se todistus, että fariseuksissa syntyi valtava viha sitä kohtaa, että halusivat ei ainoastaan tappaa Jeesuksen, vaan myös Lasaruksen, koska hän oli niin suuri todistaja Jeesuksen valtavista teoista. Ja kyllähän sinne oli tullut kansaa tulla, kun Lasarus sitten kertoi, että tällainen ihme on tapahtunut. Minä, joka olin mätänemistilassa tulla, täynnä kuoleman hajua, nyt minä olen nämä Kristuksen tuoksua ja ylösnousemus elämää ja Jumalan voimaa. Kiitos Jumala. Ja että tällainen historia, meillähän on siellä Kyproksella nyt siivekit, meidän lähetys, tai vapakirkon lähettäjä siellä. Ja mä ajattelin, että mä kerron heille tämän, jos ei vielä tätä tiedä, että tosiaan siellä pääkaupungissa on tämä kirkko ja se muisto siitä. Ja se on ihan vahva todistus siitä, että se oli Lasarus, joka vei tämän evankeliumin tuonne asti. Kiitos Jumala. Ja sieltä sisaret. Ja sisaret palvelivat varmaan elämänsä loppuun asti evankeliumin asialla siellä Martta ja Maria, jotka olivat nähneet tämän ihmeen. Ja ei ole valtavaa, ystävät, meilläkin monilla kokemus siitä, kun Jeesus tuli kotiin. Mitä se on saanut aikaan
ja minkälaisia hedelmiä sieltä on tullut. Oi, kiitetty olkoon Herran. Nyt löytyy aamenkin. Aamen. No niin, nyt me aloitetaan kaikki yhdessä numero 71. Oi, tunnetko tuon ihmeellisen nimen, joka antaa autuuteen. Tämän laulun aikana me kannamme lahjan tämän kokoussarjan kuluja varten. Ja Herra siunatkoon lahjasi. Ja jos voit olla mukana, niin me syvästi olemme kiitollisia siitä. Onhan meillä jonkun verran kuluja tästä, että ei Jussi ja Leena sitten maksa loppuja. Ei kyllä. Sä käsi on kartoittu, saakin mennä. Uskomme näin. Siunattuun asiaan. Tämän jälkeen tietenkin on vielä myös pisteet avoinna ja voi niihin jäädä. Ja sitten täällä on rukouspalvelua. Kari on myös tässä palvelemassa rukouspalvelussa. Ja Mika ja minä ja maailman muitakin sitten, jos tarvitaan, niin rukoillaan jokaisen ystävän puolesta. Ja mä ajattelin, että Leukku laulaisi pari lauleja. Onko sulla se reisi, Jaa? On, mutta mä kuulun vähän vaikeasta sulle. No niin, joo, okei. Okay. Voi että se on niin vaikea. Mitä? Joo, kyllä, jotakin löytyy. Mutta lauletaan 71 ja kolehti tämän laulun aikana ja sitten Leukku laula ja Mika Tapio sitten. Kiitos Herran, että Mika on täällä ja siunattaa kotimatkaa sinne Poriin. Sä lähdet tänä iltana kuitenkin ajamaan sinne, kun huomenna täältä olen jo seurat sitten siellä. Niin päättämään ja julistamaan Herran sanan.
tuon kiittää Annua ja Jussi ja Leena siitä, että rohkeutta kutsua mut tänne jälleen laulamaan. Amen. Laulu minä laulun ja sen jälkeen mä sanon pienen yhden todistuksen teille. Mutta pyydettiin tämmönen laulu ja mä olisin ihan toteutunut ystäväni poinen. Sydän kyyneleiden lauloi, rakkaudesta ennen. Mulle kirkkain silmin lauloi, vaikka sisälläni tunsin. Hän lauloi, niin kansa riemuitsi. Mutta kun sinä lausuit tuon
salmin kansa itki. Pastori vastasi, sinä tunnet tekstin, minä tunnen paimenen. Tiettäkö ystävät tänä päivänä? Me voidaan tietää tekstin, mitä se sisältää Jumalan sanasta, mutta oppia tunteen paimenen. Ja tutustua häneen ja löytää hän Jeesuksen kautta elämää, omaa elämäänsä, kokea syntien anteeksi antaminen ja saada synnit anteeksi hänen nimensä ja verensä kautta. Se on paljon jotain suurempaa kuin tietää, mitä teksti sisältää. Tiedättekö ystävät, Jeesus haluaa tänäänkin pelastaa ihmisiä antamalla syntien anteeksi. Hän elää, vaikka moni maailma tänä päivänä sanoo sitä, että se on kuollut. Ja kaikki tämmöiset kristityt arvot haluaa tänään lyödä lokaan. Ja painaa alas, ikään kuin kieltää Jumala ja Jumalan voima. Mutta hän elää. Ja hän nousi kuolleista ja elää tänäkin päivänä. Nurkainen, oivetellen, kunkeilla. Sydämällä tuskaa täynnä, jota ei voi kertoa. Palo pyrkii kunnasta, äiti siellä rukoilee, että Jeesus niin tehdään. Palo pyrkii kunnasta, äiti siellä rukoilee.
Kiitos Herralle näistä lauluista ja sanasta, jota olemme saaneet jo tässä hetkessä kuulla. Oli hienoa istua tuossa penkissä. Huomasin tässä, että tässä on tämä korkeimman suojassa. Meillähän oli Porissa Vapaakirkon kesäjuhla 2018 tällä teemalla, niin oli kotoisa olla tässä, että täällä on hyvä olla Herran suojassa ja turvissa, niin kuin kuulimme. Ja rukoileva äiti varmasti juuri niin minullakin on ollut, ja sekin on vaikuttanut, että tässä olen sitten, ja sain jo lapsena kuulla evankeliumin sanaa jo kotonakin, joka sitten vaikutti niin, että sain antaa jo lapsena elämäni Jeesukselle ja kutsun Jumalan valtakunnan työhön. Ja nyt sitten tosiaan jo parikymmentä vuotta vajaat saanut tässä Herran elopellolla olla mukana yhdessä toisten kanssa. Luemme tässä vielä kokouksen lopuksi Herran sanaa ja jotenkin tämmöinen oikein yksi mieli teksteistä Raamatussa. Roomalaiskirje 14. luvusta jae 17. Täällä sanotaan näin: Jumalan valtakunta ei ole syömistä eikä juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa, jotka Pyhä Henki antaa. Saamme tänään olla kiitollisia siitä, että Herra on pitänyt meistä huolen. Meillä on nämä ajallisen elämän tarpeet, josta voitaisiin sanoa tässä, niin kuin aluksi sanottiin, mitä Jumalan valtakunta ei sinällään ole syömistä ja juomista. Mutta voitaisiin sanoa näistä, että ne ovat tällaisia ajallisen elämän tarpeita. Syöminen ja juominen, jos emme syö ja juo terveellisesti, niin meidän ruumiimme kuihtuu. Ja tällä tavalla meillä on myöskin sosiaalisen elämän tarpeita, niin kuin tällainen, että saamme todella kohdata täällä toinen toistamme ja saamme tehdä työtä käsillä tai millä tavalla sitten kukin työtä tekee ja on eri harrastuksissa ja on liikunnan tarve ja levon tarve myöskin, että tällä tavalla nämä ajallisen elämän niin kuin tarpeet tulevat täytetyksi ja nekin ovat Jumalan antamia ja saamme iloita ja riemuita siitä, että vähän niin kuin tuo meidän kirkkokunnan johtaja sanoi, että Jumala on antanut meille kaikkea tällaistakin iloa ja Jumala on niin kuin tällainen niin kuin hyvä Jumala, joka antaa meille näitäkin nautittavaksemme, mutta niin kuin Raamattu sanoo, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Monet elävät tässä ajassa täyttäen nämä ajallisen elämän tarpeet, syöminen, juominen, tämä sosiaaliset tarpeet. Monet elävät niin kuin tässä mielessä etsien ja tyydyttäen niin kuin näitä elämän tarpeita. Mutta se sisin, josta laulettiin ja todistettiin, elää aivan sellaisessa näivettyneessä ja jopa kuolleessa tilassa, niin kuin Raamattu käyttää myöskin nimitystä. Elää erossa Jumalasta. Ja muistan, että minäkin sain tulla lapsena uskoon, että 22-vuotiaana olin saanut tällaisia niin kuin ajallisen elämän asioita paljon niin kuin runsasta hyvää nautittavakseni. Olin menestynyt urheilija, ihan voisi sanoa huippu-urheilija, ja ura oli siinä tällä tavalla, että olisi voinut jatkaa siinäkin näin. Kunnes sitten, kun Jumala oli jo lapsena antoi aivan kutsu Jumalan valtakunnan työhön, niin oli siinä aivan niin kuin valinnan paikalla, että elääkö aivan niin kuin tätä aikaa ja tätä elämää varten, vai haluaako elämää niin kuin tätä Jumalan valtakunnan työtä varten ja mihin suuntaan elämä lähtee. Ja silloin halusin oikein tehdä kutsumisen ja valitsemisen lujaksi omassa elämässäni. Ja halusin oikein antaa elämän niin kuin Herran käsiin. Ja niin kuin tuli se Raamatun teksti, että jos joka tahtoo tehdä hänen tahtonsa, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta. Ja näin on saanut kokea sitä, että tässä on saanut olla johdattamassa ihmisiä Herran tykö ja olla sanan saarnaa julistamassa, joka täyttää ihmisen sisimmän tarpeen, tyydyttää ne ja saa kokea sitä, että elää sisäisesti. Hannukin joskus taisi sanoa, että ennen uskoon tulla sanomme, että me olimme, mutta sitten kun me tulemme uskoon, me elämme. On aivan eri asia olla kuin elää. Vain olla jotain ajelehtia tai elämä on päämäärätöntä tällaista, että
vaikka seurakunnan työ ei aina helppoa ole, mutta se on elämän täyteistä elämää. Elää yhdessä Herran kanssa ja kulkea yhdessä toisten kanssa, niin se on jotenkin valtava asia. Ja nämä eri ihmisen tarpeet ovat nyt niin kuin aivan kuin tapetilla ollut. Meillä oli tämä korona, jossa me koimme näitä sosiaalisen elämän ja seurakunnankin sitä tarvetta, joka meillä on. Nyt on nämä energiakriisi ja joku ajattelee, että miten meidän elintasomme käy. Mutta tiedättekö, mikä rukous ja urhe minulla on kaikkein syvimmiltä? Se on sanottu täällä Aamoksen kirjassa luvussa 8 ja jakeessa 11. Aamoksen kirja 8 ja jae 11. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän maahan nälän, en leivän nälkää enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Ja tätä minä niin kuin haluan olla meidän maassamme niin kuin edistämässä ja julkituomassa ja julistamassa, että ei niinkään se murhe, että tuleeko tällainen niin kuin ajallisen elämän tarpeet, vaan sitä, että tulee aika, jolloin on Herran sanojen kuulemisen nälkä. Minä olen aivan huomannut tällaisen niin kuin seikan, että tässä ajassa, jossa me elämme, ihmiset kyllä etsivät vastauksia elämänsä kysymyksiin. Miettikääpä, kun korona alkoi ja nämä lähetyksetkin alkoi nettiin, niin kävi sillä tavalla, että meidän naapurustossa yksi ei-uskovainen kysyi toiselta ei-uskovaiselta, että tiedätkö, mihinkä aikaan Torin vapaaseurakunnan YouTube-kokoukset tulevat. Siis oikein niin kuin ei-uskovainen kysyi toiselta ei-uskovaiselta, että mistä saisi Herran sanoja kuulla. Ja tuolla niin kuin tuossa edellisessä kokouksessa kerroin, kuinka nyt on tullut näitä vaikutusalueita, että on tullut tällaisia urheilun kautta tämmöisiä kontakteja, jossa voisi kertoa, mutta ei nyt mennä yksityiskohtiin, kun tämäkin menee nettiin, että suojellaan vähän muidenkin nimiä ja näin, mutta siis valtavia tällaisia kohtaamisia, joissa on saanut olla tuomassa sitä, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Kaikki ei ole sitä, mitä näkyy. Kaikki ei ole sitä, mitä ihminen voi saada tässä elämässä. Ei kuuluisuudessa, ei maineessa, ei rahassa. Monet tavoittelevat, etsivät elämän tyydytystä ja nälkää näistä asioista. Mutta kaikkein suurin asia, mitä me voimme saada kokea, ja se on tämä syvä ihmisen tarve, josta Raamattu tässä sanoi, Roomalaiskirje 14 ja 17. Jumalan valtakunnan sisäinen olemus on saada kokea vanhurskautta, rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Se on jokaisen ihmisen henkilökohtaisen sisimmän tarve. Samalla tavalla kuin joku tykkää tietystä leivästä ja juomasta ja tällaisesta erilaisista asioista inhimillisessä mielessä, jokainen ihminen kaipaa kokea tätä vanhurskautta, rauhaa, iloa Pyhässä Hengessä, jonka Jumala antaa meille Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja siitä on tänä iltana kysymys. Tämä vanhurskaus-sana on ehkä vähän suomen kielessäkin tällainen, että mitä sana vanhurskaus tarkoittaa. Lyhyesti selitettynä, se on tulla Jumalalle kelpaavaksi. Ja mehän kaipaamme aina sitä, niin kuin ihmisten parissakin on, että meidät hyväksytään. Me kelpaamme ystävien seuraan, kelpaamme työpaikalla, meidät hyväksytään sellaisena kuin me olemme. Mutta mitä on tulla kaikki valtiaan Jumalan edessä hyväksytyksi? Se on jotakin suurenmoista ja valtavaa tulla Jumalan kaikki valtiaan edessä hyväksytyksi. Mitenkä tämä on mahdollista? Roomalaiskirje muutama luku aikaisemmin sanotaan näin. Roomalaiskirje 3. luku ja 23.4. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vain, mutta saavat lahjaksi vanhurskauden
hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Kuulit oikein. Saavat lahjaksi oikeuden tulla Jumalan edessä kelpaavaksi. Miten? Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Jeesuksen risti. Jeesuksen veri, joka vuoti Golgatan keskimmäisellä ristillä jokaisen ihmisen syntien puolesta, on voimassa tänä päivänä. Ovi on avoinna Jumalan valtakuntaan, josta me luimme. Jumalan valtakunnan olemus on tällainen vanhurskaus, rauha ja ilo pyhässä hengessä. Miten ihminen tämän voi saavuttaa? Ihminen kokee sitä, että hän on tehnyt syntiä, on Jumalan edessä, tarvitsee tällaista puhdistusta, josta me käytämme nimeä, että Jeesuksen veri saa pestä meidät puhtaaksi kaikesta synnistä. Minä olen ehkä saattanut tämän kertoa, mutta kun minä aina kaipaan arjen elämässä sellaisia esimerkkejä, jossa niin aivan ymmärtää asian niin kuin tämmöisen julistetun sanan niin kuin arkielämän esimerkin kautta, niin muutamia vuosia sitten niin olin menossa tuolta Raumalta Poriin. Taisin mennä ihan johonkin jääkiekkopeliä katsomaan, tai joku tällainen reissu se oli, 5-60 kilometriä. Minä ajoin sitten sinne ja tuo Porin ja Rauman väli on sellainen oikein liikennekameroiden luvattu taivaan, että siellä on tällaisia tolppakameroita yhtä paljon kuin katuvaloja ja se on sikäli hankala pätkä, että siinä koko ajan vaihtuu ne rajoitukset, milloin on 60, milloin 80, milloin 100 ja siinä vähän niin kuin menee jo sekaisinkin, kun se koko ajan niin kuin ne nopeudet vaihtelee siihen. Ja niin minä yhdessä sitten tällaisessa ilmeisesti risteyskohdassa huomasin yhtäkkiä, että kirkas valo leilahti. Se ei ollut se valo, minkä Paavali kohtasi Damaskuksen tiellä, mutta yhtäkkiä kirkas valo leilahti. Ja minä tajusin jotakin syvällistä, että nyt tuli hyvä kuva, eikä siinä vielä kaikki. Olin puhelimessa juttelemassa tuon yhden evankelistan kanssa ja kännykkä korvalla. Ja minä ajattelin, että tässähän tuli kaikki synnit tehtyä, mitä nyt vaan voi tehdä. Että siellä on oikein Mika siinä, oikein kännykkä korvalla ja sitten ylinopeutta. Ja kaikki välähti siihen yhtäkkiä ruudulle. Ja minullahan meni se koko matka ihan pilalle, kun mietin vaan, että kuinka suuret sakot sieltä tulee sitten eräänä päivänä. Mietin koko pelin ajan, että ei voi sentään, että milloin se tulee ja minkä suuruinen sakko se sitten on. Tällaistähän se on silloin, kun me emme ole Herran omia, niin tulee tällainen olo, että me tiedämme ja tiedostamme, että olemme tehneet syntiä ja kuinka paljon sitä rikkomusta onkin ja mikä tässä nyt oikein avuksi. Ja niin minä mietin sitten näitäkin siinä sillä reissulla. No, minä tulin sitten aikanaan takaisin sieltä, sitten ajoin takaisin tuonne Poriin sitten sieltä Raumalta ja tulin siihen kotipihaan ja yhtäkkiä nousin autosta pois ja lähdin sitten niin kuin menemään sisälle. Yhtäkkiä tuli semmoinen olo, että minä menin sitä auton takakautta ja yhtäkkiä tuli semmoinen olo, että kierrä etukautta auto. Minä ajattelin, että nyt on kummallista, että mitä väliä sillä on, mitä kautta minä nyt sisällä menen. Mutta jotenkin ajattelin, että se oli semmoinen erikoinen, että menee etukautta. No minä menin etukautta ja tällainen pääpainuksissa kävelin sieltä auton editse. Sitten yhtäkkiä katse osui siihen auton rekisterikilpeen. Ja siinä kohtaa, kun minä olin ajanut sinne sitä 5-60 kilometrin matkan, niin minä olin ajanut semmoisen rekan perässä. Ja se rekka oli aivan kuin ryöpyttänyt minun koko auton etukeulan täyteen sellaista mustaa kuraa, niin että kun minun katseeni osui siihen rekisterikilpeen, niin se oli niin mudan peitossa, että ei sitä, jos ei ole ulkoa muistanut omaa rekisterikilpeä, niin ei siitä saanut mitään selvää. Yhtäkkiä minulla kaikki lamput syttyi, että hetkinen! Poliisihan ei voi lähettää koskaan tästä sakkolappua, kun eihän sillä ole, mitä se tunnistaa. Ainoa, mistä se voi tunnistaa, niin on auton rekisterikilvestä, se on aivan peitossa. Ja sitten minä yhtäkkiä, kaikki pyhähenki sytytti kaikki lamput. Yhtäkkiä syttyi täältä oikein tämä psalmi 32.
2 ja siitä alusta, jossa Daavid sanoi näin: autua se, jonka rikokset ovat anteeksi annetut, jonka synti on peitetty. Autua se ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojansa ja jonka hengessä ei ole vilppiä. Kaikki lamput syttyy yhtäkkiä. Tällainen on uskontunut tilanne ihmisen elämässä. Raamattu sanoo, meidän syntejämme ei ole peitetty katoamalla isiltä perityistä vaelluksesta, eikä millään maallisella, vaan Kristuksen kalliilla verellä. Ja jonka synti on peitetty, sille ei voida lukea hänen rikkomuksiaan. Minä ajattelen, että tällaista se on. Meille ei voida lukea meidän rikkomuksemme silloin, kun ne ovat Kristuksen eteen tuotu ja hänen verellänsä ne ovat pyyhitty pois. Ne ovat suoraan sanottuna peitettynä Kristuksen veren. Ja tällainen ihminen se tapahtuu, kun hän tulee Jeesuksen tykö, ristin tykö ja pyytää Jeesukselta, anna anteeksi minun syntini, pyyhi pois minun rikokseni ja peitä ne Kristuksen kalliilla verellä. Taas me katsomme kolikon toista puolta, ellei niitä ole peitetty. Me maksamme jokainen oikeudenmukaisen, meille kuuluvan rangaistuksen kaikesta väärästä, mitä me olemme tehneet. Tämäkin on rakkautta tuoda julki, että vain ja ainoastaan silloin, kun meidän syntimme ovat Herralle tuonut ja pessy Jeesuksen verellä, silloin me saamme kokea armahduksen. Mutta ellei niitä ole tuotu Herran eteen, niin silloin me olemme avoimia ja paljastettuja Jumalan edessä ja me maksamme oikeudenmukaisen rangaistuksen kaikesta, mikä meille kuuluu. Mutta kiitos Jumalalle, yhtäkkiä Mikakin tajusi, että kuinka valtava on tämä olla vanhurskautettu Jumalan edessä, kelpaava Jeesuksen sovitustyön ansiosta. Ja tämä tuo aivan kuin synonyymi tälle, mitä tästä luettiin, saamme uskosta vanhurskaiksi, olemme saaneet tulleen. Tämä vanhurskaus tuo meille rauhan meidän sisimpään. Nimittäin Raamattu sanoo täällä Roomalaiskirjeen 5 ja 5. luvussa ja jakeessa 1. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, meillä on rauha Jumalan kanssa. Eli tämä järjestys, olemme uskosta tulleet Jumalalle kelpaavaksi ja tämä vaikuttaa sen, että meillä on rauha meidän sydämessämme Jumalan kanssa. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Suurenmoisin olotila ihmisellä täällä maan päällä on se, että hänellä on rauha Jumalan kanssa. Ensin tulee vanhurskaus, sen seurauksena rauha Jumalan kanssa. Minä olen aina arvostanut ja rakastanut näitä vanhoja sananjulistajia. Ylipäätään sellaisia Herran seuraajia, jotka vuosikymmenet ovat kulkeneet Herran kanssa. Ja kuinka heidän niin kuin aivan kuin sisimmästä tulvii tällainen niin kuin se Jumalan kanssa eletyn elämän seurauksessa, rauhallisuus ja luottamus, joka Raamatukin mukaan on meidän väkevyyteen. Niin tulee mieleen jo Herran tykönä oleva tällainen. Minä olen sieltä Parkanosta kotoisin ja sain kasvaa tällaisen armoitetun sananjulistajan Lauri Niemelän jalkojen juuressa. Ja Lauri oli yhteen aikaan tuolla Tampereella suuren Tampereen vapaakirkkoseurakunnan pastorina. Ja hän kertoi, kun hän meni kerran sinne Hämeen kadulle bussipysäkille odottamaan bussia. Ja sitten siihen tuli hänen seurassa yhtäkkiä sellainen vähän resuisen näköinen mies siinä tällainen alkoholisoitunut mies yhtäkkiä alkoi katselemaan tätä Jumalan palvelua. Tuli oikein siihen lähelle ja eihän meitä suomalaisia kauan tarvi mennä 10 sentin päästä katsomaan, kun mekin jo alamme vähän kyselemään, että mikä homma. Ja niin sitten Laurikin ystävällisesti kysyi, että mitä sinä ystävä katselet? Tämä vastasi tämä mies, että minä vain katselen, miten joku voi olla noin puhtaan näköinen mies.
varmaan ollut johtunut siitä, että hän oli suihkun kautta tullut siihen bussipysäkille. Vaan tällainen uskosta vanhurskaiksi tulleen, tällainen rauha ja puhtaus, joka voi ihmisen elämästä välittyä silloin, kun hän seuraa Jeesusta. Rauhallisuus ja luottamus, jonka Jumala antaa. Uskosta vanhurskaiksi tulleen, meillä on rauha Jumalan kanssa. Jokainen ihminen kaipaa Jumalan antamaa rauhaa. Tämän ajan ihminen, tämä aika, jossa me elämme, on merkillinen aika. Ihminen etsii rauhaa sisimpäänsä tekemällä ja ulkoisista asioista. Joku etsii rauhaa joogasta, joku lähtee johonkin ulkomaille, johonkin retriittiin tai jollakin tavalla joku yrittää niin kuin hyvittää tekojansa suorittamalla ja olemalla hyvä ihminen ja kaikkea tällaista ihminen etsii rauhaa tekemällä, joka on toisaalta tosi nurinkurinen ajatus, että ihminen yrittää etsiä rauhaa jollakin niin kuin tällaisen suorittamisen ja tekemisen kautta. Aina päätyy umpikujaan. Tämäkin, kun meilläkin on näitä uskoon tulleita, niin ennenhän ihmiset tulivat, joku saattoi pelata, että oli alkoholia käyttänyt tai oli tupakassa kiinni. Nykyajan minä olen havainnut, että nämä, jotka on tullut uskoon, ne on erilaisissa spiritismissa kiinni, tarotkorteissa, tällaisissa ovat etsineet rauhaa niin vääristä lähteistä. Tämän maailman antamista ja epäjumalan tällaisista ja suorastaan niin vihollisen vaikutteista. Ihmiset tulevat sitten Herran tykö ja saamme johdattaa Jeesuksen tykö, joka antaa sen todellisen, ei valheen rauhaa. Sellaista vihollisen antamaa rauhaa, ei myöskään tekemisen kautta etsittyä rauhaa, vaan tällaisen syvän rauhan, josta Raamattu sanoo, että armosta te olette pelastuneet, ette itsenne kautta, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Yksinkertaisesti tulemalla Jeesuksen tykö, tunnustamalla syntinsä ja luovuttamalla elämänsä niin kuin kokonaisvaltaisesti ja ehjästi Jeesuksen. Sanoutumalla irti kaikista näistä vihollisenkin siteistä ja juonista ja kahleista, jotka ovat painaneet. Minä sain viime marraskuussa erikoisen puhelinsoiton eräs tällainen nuorehko perheen äiti, noin 35-vuotias, soitti meille seurakunnan toimistoon ja sanoi, että hän on tällainen noita, entinen sellainen, hän on tullut uskoon juuri. Löytänyt rauhan, mutta hänellä on edelleenkin nämä tällaiset taikavälineet, mitä näille kuuluu tehdä. Hän oli soittanut johonkin toisen seurakunnan pastorille, joka oli sanonut, että ei hän tiedä, mitä näille pitää tehdä. Hän oikein huusi puhelimen, että nyt soitit ainakin oikeaan osoitteeseen. Polta ne välineet, mitkä sinulla on. Ja sanon irti näistä kaikista vihollisen niin kuin tällaisista juonista ja kahleista, joihin sinä olet sekaantunut. Ja irti sanon, polta ne tulessa, niin kuin Raamattu neuvoo. Niin hän pääsi vapauteen näistä asioista, irti sanoutui niistä. Ja monta tällaista esimerkkiä, mitä näin on tapahtunut ja elämme tällaisessa ajassa. Ehkä Herra kutsuu paastoakin enemmän, että oikein tänä vuonna oikein kokenut, että Herra on niin tällaisiin oikein kysynyt, että enemmän erottaa aikaa sellaiseen rukoukseen ja paastoon, koska sekin antaa meille niin voimaa ja ei sinällään ole itse tarkoitus, mutta myöskin niin tällaisilla alueilla me tarvitsemme sitä myöskin. En tiedä, miten tämä nyt harhautui siihen, mutta varmaan niin kuin siitä, että on tällaista valheen rauhaa myöskin olemassa. Että vain Jeesus Kristus ja hänen maahan vuotanut veri voi antaa meille todellisen sisäisen rauhan Jumalan edessä. Tänään on sitten sekin tarjolla Jeesuksen kautta. Täällä meillä kaikilla, jotka salissa olemme, tai joku netin kautta tätä katselee, niin saamme tulla Jeesuksen tyköön. Pyytää, että hän puhdistaa verellänsä ja saamme antaa elämämme Herrauden hänen haltuunsa. Ja sen seurauksena vielä kolmaskin, ei kovin masentava asia, ilo. Vanhurskautta rauhaa ja iloa, jotka Pyhä Henki antaa. Nämä ovat
kaikki sellaisia niin kuin Jumalan kanssa. Tämä on niin kuin minun mielisaarnani tämä kohta, että on nämä ajallisen elämän tarve, mutta jokaisen ihmisen syvin sisin tarve on kokea näitä asioita, tulla Jumalalle kelpaavaksi, kokea sisäistä rauhaa ja myöskin iloa, jota Pyhä Henki antaa. Iloakin on tällaista ajallista iloa. Tässä pari kuukautta sitten seurakunnan aulassa näin maailman nopeimman liikkeen. Tiedättekö, mikä se on? Minä ajattelin aina tällä, siis tähän kesään asti, että ihminen hidastuu vanhetessa. Mutta ei pidä kyllä paikkaansa. Oli nimittäin eräs niin seurakuntalainen tullut juuri isoäidiksi. Hänen tyttärensä oli sitten synnyttänyt lapsen. Ja kuulkaa, isoäiti vetäisi lastenlapsensa kuvan esiin minulle seurakunnan aulassa, niin se ei kuulkaa montaa tuhannesosaa mennyt, kun se lävähti siitä taskusta kännykän ruudulta minun eteeni. Ja ne oli siihen asti ajatellut, että ihminen hidastuu vanhetessa, mutta totesi, ei pidä alkuunkaan paikkaansa. Se oli niin nopea liike ja iloittiin siitä, että oli lastenlapsi syntynyt. Ja näistähän me saammekin iloita ja nauttia täysillä näistä lahjoista, mitä Herra antaa. Niin kuin me saamme nauttia hyvästä ruuastakin. Ja tännekin matkalla pysähdyin tuossa johonkin Hesburgeriin. Ja minä oikein ajattelin, että tämä on parasta, mitä ihmiselle voi tapahtua. Siellä kun Nehemiassakin sanotaan, että söivät rasvaisia ruokia, joivat makeita juomia ja iloitsivat, että ymmärsivät Herran sanaa. Ja oikein tuossa huoltoasemallakin, niin siellä oli kuulkaa toiset poltti tupakkaa ja täytti veikkauskuvunkeen. Ja minä oikein kiittelin Herraa. Tämä on mahtavinta, mitä ihminen voi elämässään tehdä. Että täällä kuulkaa saa pysähtyä syömään hyvää ruokaa, nauttia senkin kiitollisuudella ja hyvällä omalla tunnolla. Ja iloita oikein elämästä, jonka Jumala on antanut. Ja saa olla Lehtimäellekin menossa vielä oikein kokouksiinkin tänne sanaa tuomaan. Niin ei olisi onnellisempaa, niin kuin laulu oli tässä, että tästä onnellisesta miehestä. Niin kyllä minä ajattelin, että tämä on niin parasta elämää, mitä mihinkä voi vaan ihminen maan päällä. No kyllä täälläkin monia murheita ja näitäkin on, mutta kyllä se vaan on tämä kaikkein paras, tämä ilo myöskin, jonka Herra antaa. Jesaja 35 ja 10 sanotaan näin. Niin Herran vapahdetut palajat tulevat Sioniin riemuiten, päänsä päällä iankaikkinen ilo. Riemu ja ilo saavuttavat heidän, mutta murhe ja huokaus pakenevat. Päänsä päällä iankaikkinen ilo. Ässillä ei ole mennyt Porissa kovin hyvin jääkiekossa. Kerran kun ne voitti kotipelin, niin nuoret sanoi bussilla, kun astui siihen paikallisbussiin matkalla kotiin, sanoi, että tähän se ilo nyt sitten loppuikin. Mutta arvatkaapa mitä? Kun me tästä tämän illan jälkeen, kun olemme hetken päästä rukoilleet ja laulaneet vielä tässä yhdessä, olet Herra edessä, niin kuulkaa, ilo ei lopu, kun me sammutamme tämän Lehtimäen seurojen valot täällä, vaan meillä on päällä iankaikkinen ilo, jonka Jumala antaa. Ja se jatkuu kotimatkan ja se jatkuu huomennakin ja se on ylihuomenna ja se on aina meidän sydämessämme. Päänsä päällä iankaikkinen ilo. Voi miten erilaista se on kuin se, mitä tämä maailma antaa. Tuli oikein niin kuin meidän pääministeriäkin on morkattu viime aikoina. Minusta meidän olisi hyvä rukoilla hänen puolestaan, mutta hänhän sanoi siinä kesällä jossakin haastattelussa tällä tavalla, että minäkin olen ihminen ja kaipaan joskus iloa kaikkien murheiden keskellä. Miten osuvasti se oli sanottu, että maailman ihminen, sehän ilo on riippuvainen olosuhteista. Hänkin kaipaa joskus sitä pientä ilon pilkahdusta ja sitä, ja sitten se loppuu. Mutta kun saamme Herran kanssa kulkea, pää päällä iankaikkinen ilo. Ilo, joka on iloa Pyhässä Hengessä, joka ei ole olosuhteista riippuvaista. Välillä me uskovat, niin kuin valitamme niitä olosuhteita, joissa me elämme, ja ne ovatkin todellisia. Paavali oikein siellä filippiläiskirjeessä kirjoittaa vankilakirjeen, kun hän Kristuksen tähden oli vankilassa. Hankali
kaikissa olosuhteissa, niin hän kirjoittaa, iloitkaa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Välillä se ilo, jossa me kurjissa olosuhteissa voimme kokea iloa, voi olla suuri todistus siinä. Paavalikin niille vangin vartijoille kertoi uskosta Jeesukseen ja halusi olla ilon tuojana siellä, missä hän kohta me täällä olemme, minä oikein katsoin kelloa, että kuinka aika pitkään te jaksatte kuunnella. Minulla olisi kyllä täällä oikein, minä pääsin vasta alkuun täällä, että vielä ollaan iankaikkisessa ilossa täällä. Mutta todella siis, sehän on aivan valtavaa sitä, että tämä ilo ei ole olosuhteista riippuvaista ilo, vaan käyttää hyödyksi se hetki ja sekin tilanne, missä on. John Wesleyn äiti, Susanna Wesley, hänellä oli 17 lasta. Ja hän ajatteli, että kun on näin monta lasta siunautunut kotiin, niin ei tässä nyt kovin kauaksi lähetystyöhön voida lähteä. Mutta tämä äiti ajatteli, että hän haluaa jokaisen lapsen kasvattaa Jeesuksen. Hänen lähetyskenttänsä on siinä pienessä oman kodin, niin kuin siinä hän oli niihin tavallaan niin kuin olosuhteiden vankina, jos voisi tällaista käyttää. Hän oli siinä sidottuna niin kuin siihen lapsikatraaseen, mutta hän halusi tehdä sen, minkä tekee, tehdä Herralle. Ja hän halusi kasvattaa lapsensa Jeesukseen ja Raamattuun. Ja yksi näistä lapsista oli John Wesley, jonka kautta miljoonat ihmiset saivat kokea ja ovat saaneet kokea pelastuksen. Mutta mistä kaikki lähti? Rukoilevasta äidistä. Ja äidistä, joka ei varissu olosuhteista, että kun on näin vähän nyt tätä mahdollisuutta. Ajatellaan, mekin voidaan muristaa, että minulla on vaan 3 työkaveria ja kenttä pitäisi olla jossakin muussa. Mitä jos käyttäisimme ne elämän olosuhteet ja tilanteet, joissa me olemme, ja käyttäisimme sen vaikutusalan, mikä meillä on, niin hyväksemme. Ja emme haikailisikaan aina jotain suurta ja mahtavaa, vaan olisimme vähässä uskollisia. Sillä voi olla kauaskantoiset seuraukset, niin kuin tällä Susanna Wesley, John Wesleyn äidillä oli, että ne lapset hän haluaa kasvattaa. Ja Herra siunasi kyllä valtavalla tavalla, että miljoonat tulivat hänen kauttansa uskoon. Sehän olisi mahtava, jos meidän työkaveri tulee uskoon ja evankelioon koko Suomen. Mitä sillä nyt väliä, onko meidän nimi lehdessä tai jotain muuta. Ei tässä ole ollenkaan kysymys meistä tai meidän kunniastamme, vaan sen, että sen, mikä me teemme, vähässäkin me teemme Herralle. Kiitos Jumalalle. Jumalan valtakunta on vanhurskautta, rauhaa ja iloa. Onko sinun sisimmän tarpeesi tyydytetty tällä, minkä vain Jumala voi antaa? Herra haluaa tätä antaa ja tehdä ja vaikuttaa meidän sydämessämme ja täyttää nälkäiset hyvyyksillään, niin kuin hän sanoi. Rikkaat hän lähettää tyhjinä pois. Ne, jotka keskittyvät ulkokuoreen ja keskittyvät tämän ajan asioihin, mutta joka kaipaa tulla Jumalalle kelpaavaksi. Rauhaa sydämessä ja iloa, joka ei ole olosuhteista riippuvaista. Sen Jumala tahtoo vaivuttaa. Tänään, jos sinä ystävä kaipaat sitä, tervetuloa tähän penkkiin. Jumala antaa tänään alttiisti soimamatta ja mielellään. Jeesus Kristus on avain tämän kokemiseen ihmisen sydämessä. Jos joku netissä katselee tätä ja sinä vaivaa tämä synnin tunto, niin muista, kun Jeesuksen veri saa puhdistaa, peittää synnit, niin sinulle ei lueta sinun rikkomuksen, vaan sinä olet vapaa Herrassa ja kokea sitä pelastuksen iloa ja riemua, jonka Jeesus antaa. Ja tätä vapautta käymme rukoukseen. Todella tervetuloa, jos kaipaa alttari hetkeä, että sinun puolesta rukoillaan. Tänään on mahdollisuus tulla Herran eteen. Herra näkee. Haluan tässäkin kysyä, olette kaikki siellä kameroiden takana, että haluaako joku, että sinua tänään muistetaan rukouksessa. Voit ihan kohottaa kättä. Herra näkee. Näkee sinun sydämen ja tietää sinun asiasi tänään. Tietää sinun tarpeesi, tietää sinun tilanteesi. Näkee tänään tarkkaan sinne sydämeen. Jeesus, sinä näit nämä kädet, Herra.
Kiitos siitä, että sinä sanoit tuossa sanassa, että murhe ja huokaus pakenevat, minkä tähden, koska me heitämme kuormamme, Herra. Emme työnnä tai hipaise vähän, vaan Raamattu sanoo, heittäkää kaikki murheen hänen kannettavakseen. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että sinä täytät meidän syvimmän kaipauksen, syvimmän tarpeen, joka meidän elämässä on. Pidät huolta ajallisen elämän tarpeista, mutta täytät syvimmät tarpeet tulla Jumalalle kelpaavaksi. Saada rauhan Jumalan kanssa ja saada kokea tällaisena aikana, että ilo ei ole riippuvainen olosuhteista, vaan se on vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Kiitos Jeesus. Kiitos, että siunaat jokaista ystävää täällä. Siunaat niitä, jotka netin kautta katselevat lähetystä, Herra. Kiitos siitä, että olet kutsunut meidät toivon tuojaksi, sanan tuojaksi. Me tiedämme ja ymmärrämme, että tämä aika kaipaa enemmän kuin mitään muuta on sitä, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Kiitos Herra, että tähän maahan on jo tullut, ei leivän nälkä, ei janon nälkä, vaan Herran sanojen kuulemisen nälkä. Kiitos Herra, että lähetät meidät jokaiset, Herra, omalla työpaikalla, harrastuspiirissä, missä tahansa olemme ja vaikutamme. Meidät sinä lähetät sinne, Herra, tuomaan sanomaa siitä, mikä voi täyttää ihmisen syvimmän kaipauksen. Jumalan edessä hyväksytty, rakastettu, kelpaa. Kiitos ja ylistys siitä. Kiitos, että siunaat kotimatkan, siunaat tulevat tilaisuuden, siunaat Herra sen, että me saamme todella jotenkin iloiten mennä. Välillä itkienkin me kylvämme, mutta silti meillä on ilo sydämessä. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että Herra, näin saamme itsemme toisemme, Herra, siunaten jättää sinun hyviin käsiisi, armosi varaa ja veresi turvi. Jeesuksen nimessä. Amen.